Noin siinä 11-12 ikävuoden paikkeilla ja ihan sieltä ampumakoulusta lähdettiin liikenteeseen ja sieltä sitten innostus tähän kyseiseen lajiin lähti, kun näki, että tämmöistäkin on mahdollista harrastaa. Metsästyksellisyys ikään kuin siinä, että joudutaan seuraamaan sitä taulua ja tekee sitten siihen se kymppi, niin joku siinä niin kuin viehätti. Henkilökohtainen M-pronssi on sitten varmaan se kovin juttu ja sitten ne pari joukkueen mestaruutta samoista kisoista, mitä voitettiin jätkien kanssa, niin kyllä ne menee sinne ehdottomasti top 3. Kova työ, pitkäjänteinen työ, että mä en ole missään nimessä ollut ikinä semmonen, että kerralla huipulle kaveri, vaan että joka vuosi pientä kehitystä ja ehkä se kuitenkin se kova usko omaan tekemiseen. Se on jossain vaiheessa ruvennut tuottaa sitä menestystäkin. Se aika, mitä töiltä jää, niin menee kyllä käytännössä ampumaharjoitteluun tai sitten ampumaharjoittelua tukevaan fyysiseen harjoitteluun. En koe olevani millään osa-alueella täydellinen. Ei ole mitään varsinaista heikkoutta, mutta joka alueella on aina pientä kehitettävää. Kokonaispakettia. Jos et halua ampua ihan paikallaan olevaa, kiinnostaa se liikkuvan taulun viehätys. Se voi tarjota semmoisia uudenlaisia haasteita siihen ilmakivääri- tai pienoiskivääriammuntaan. Ja ehdottomasti pitäisin semmoisena hyvänä lisänä, että meillä on aika mukava porukka niin kuin tässä lajin ympärillä, että sitä kautta tulee hyviä kavereita ja ystäviä ympäri Suomen maan. Varmaan jo vähän sieltä kokeneemmasta päästä ja ikään kuin pitäisi sitten varmaan olla semmoinen tietyllä tapaa jo esikuva tuonne junioreillekin. Krister on tommonen meillä vähän semmonen isähahmo, voi sanoa sillä lailla kokenut kaveri, että hän on hyvä turvautua tuolla reissuissa ja leireillä ja muuta. Ja Heikki on sitten tommonen hyvin kokenut kilpailija hänkin, että semmonen aika varma suorittaja kanssa ja hyvä joukkuekaveri. Meillä on semmonen aika kokenut nippu kuitenkin tässä kasassa.